suurnäyttely. Esillä on vajaat 230 teosta, joista useita ei ole aiemmin nähty Suomessa. Näyttelystä odotetaan yleisömenestystä. Suomalaisen taiteen kultapoika Albert Edelfelt houkutteli Ateneumin aamupäivällä lähes täyteen heti näyttelyn avautuessa. Mitä mieltä sä oot Edelfeltistä taiteilijana? Ihan. Siis hän ei ole kovin vanhaksi, mutta hän oli äärimmäisen tuottelias, monipuolinen. Siis aivan käsittämätön määrä työtä, mitä hän on tehnyt. Tunnettujen klassikkojen, kuten Lapsen ruumisaaton lisäksi, mukana on useita teoksia, joita ei ole aiemmin Suomessa nähty. Esillä on myös runsaasti muotokuvia taiteilijan perheenjäsenistä, ajan merkkihenkilöistä ja taiteilijakollegoista. Meillä on esimerkiksi Jules Bastien Lepagen isoisän muotokuva, joka ei ole koskaan aikaisemmin ollut Suomessa. Ja sitten Pascal Lannion Bouvreen näkymää valokuvaajan ateljeesta. Se on myös ensimmäistä kertaa. Ja he olivat molemmat Edelfeltin hyviä taiteilijaystäviä Pariisissa. Ja sitten meillä on myös erittäin hienoja pastellimaalauksia Edelfeltiltä. Meillä on myös Elsa Lindbergin Dovletten muotokuva, joka on myös ensimmäistä kertaa tietääkseni esillä Suomessa. Ennen Ateneumia Edelfeltin näyttely oli esillä taiteilijan toisessa kotikaupungissa Pariisissa ja Göteborgissa. Me esiteltiin Pariisissa ja Göteborgissa niin Edelfeltin taidetta 110 teoksen voimin. Ja nyt sitten täällä Ateneumissa, niin meillä on tosiaan se